Heippati rallaa. Se olisi Tupekke jo ihan itse täällä tallissa. Ja mitä mä täällä teen? No, mulla on lämmitin siinä. Hallilämmitin. Tuolta mä se on hakenut. Hyvä paikka. Se puhaltaa lämmintä, kun on ovi auki. Rouva ajaa koppimopo ihan just sisään. Sisään tänne ja pitää renkaat vaihtaa talvikumit alle. Et se on perheen viimeinen niin kuin auto, missä ei oo niitä. Se on nää, mitä käytetään. Että ladassa ei oo, mutta se jää seisontaa. Ja sieltähän se koppimopedi tulee. Niin saa sitten nosturille sen noin laitettua, niin pääsee sitten laittaa siihen renkaat kohille ja nyt saa vedettyä ton oven kiinni. Ei tuu niin kylmä tänne. Tänne sisälle, joo. Ja laittaa. No. Ja Ali toi tota pullon, toi pitäis vaihtaa Arkonia tuolla. Mikäs tää nyt on tää Motonetissa, kun toi on Motonetin vaihtopullo. Ja sit pääsis digillä kokeilemaan vähän sähläämää tohon, että oppia jotain uutta. Toi on kyllä kätevä toi Timkon tää juttu, kun siinä on toi termostaatti, nyt näyttää 11 astetta olevan täällä ja sillä saa äkkiä lämmintä. Rouva laittaa noin nosturijalat tota auton alle ja sit nostaa auto ilmaa ja ei muuta kuin vaihtamaan renkaita siinä pikkuhiljaa, niin katsotaan kohta lisää, eli eteenpäin sano mummo lumessa. No niin, Keke vaihtaa renkaita. Mä jo eteen vaihoin nää tota renkaat tähän rouvan koppimopoon. On hyvä, kun on akkupulttipyssyt, niin johan meidän siellä heti ensimmäisenä pulttisi kiinni. Mulla on lyhyempi hylsy, millä mä avaan, niin saa enempi momenttia. Sit kun mä kiristän, mä vedän pitemmällä. Ja sitten kokeilen ristikolla, että on ok tota noin. Tää on kyllä hyvä tää Hitachi, vaikka tää on tota jo paljon tehty. Monet sopassa keitetty tääkin. Katsotaas tota, mä saan täältä renkaa. Pitäis jossain vaiheessa vaihtaa tänne, varmaan kattoo jarrut. Niin, ja täälläkin rumpu näköjään takana. Niin, tää on takana vielä rumpu, kun tää on sen verran vanha. Joo. Ihmetellä, että muuten te kaikki näyttäis ihan ok olevan. Ja sä voisit näyttää sun takapuskuria, kun sitä lähti sen muovi. En mä tiedä, onko sitä näyttää, kun se on vähän... Se on tosi kauniin näköinen. Ja vähän rapsakka, pitäisi ehkä vähän sillekin jotain tehdä. No ei se, kun se on se... No ei se ole kyllä kuin parista kohtaa. Niin, se pelti, että ei se onneksi niin vaarallista. Siitä tulee sen muovin olla nepparellakin ja mä ajattelin, tai siellä sen verran löytyy vielä tota kovaa kohtaa, että itse porautuvilla vetää sen muutamassa kohtaa kiinni sitten sen muovin, niin saa tota pysyä. Se on vähän mukavan näköinen, että ihmiset katsoo, että portista tippuu osa matkalle.
taas ja saa sitten, sammutetaan tää ohtaa. Saa sitten paineet katsottua siitä ja vedettyä tuolla ristikolla testattua, kun on pyörät maassa. Maassa joo, niin. Mutta jatketaan tuosta, katsotaan mitä me vielä keksitään tähän lisää. Dodi, nyt kävi taas niin, että into oli niin paljon enää unohin kuvata. Mutta nyt olisi toi takapuskurin suojamuovi paikallaan. Se on niinku tuossa paikallaan. Kaunis on se ei ole, mutta tämä ei ole näyttelyauto. Meillä auto toi ihmistä varten. Niin porasi reijät ja vedin sitten pitkillä ruuveilla kiikkuseen. Ei millään meinannut pysyä siinä. Niin nyt se avaa oven, niin se, siinä on väliä, saa toimimaan sen, laittaa toisenkin oven kiinni. Noin, niin siinä on välit ja se toimii. Ja nyt olisi sitten rouvan autoa. Kummit vaihettu, kai vaihettu, mutta seuraavaksi pitää varmaan ilmat katsoa niistä. Mutta ei viitti vielä laittaa kompuraa jyskyttää, kun sitten ei kuule ajatuksiansa edes. Niin. Siinä. Mutta tämä oli tämmöinen video. Kiva, että katselit meidän koppimoposta. Pitääpä kysyä vielä. Rakkaani, tuuks tän? Onko se nyt onnellinen sun koppimoposta, kun on talvikumit? Oo. Entäs toi, kun toi on nyt takapuskuripaikka? No se on kiva, se on siisti. Niin on se vähän siistimpi. Mä pysyy siinä, nyt mä luulen, että se ei lähde irti se mua. No ei, vaikka ne joskus ruostuu joku poikki, niin saa niitä lisää sitten. Ja kapsilat tulee tähän. Tässä on halvat kapsilat tähän. Joo, tälle puolelle voi periaatteessa laittaa. Okei. Okay. Joo. Näytäs nyt sun hienoa kapsiloita. No, kiitoksia ääpä. Tapsalle kapsiloistani. Joo. Se on ihana, kun mulla on näin pätevän aineen, että se tekee munkaa täällä. Ja eikä yhtään pelkään liata käsiä ja tykkää tehdä ja opetella. Ja osaa paljon kaiken näköistä. Hitsaamaan pitäisi opettaa vielä, niin sit olisi hyvä. Hyvä juu. Mutta tää oli tämmönen koppimopotarina tää. Ja nyt jos tarvitte pipoja, löytyy nyt kangaspipoja tupekeiju.fi löytyy sieltä. Ja Ponetin kanssa meikäläisellä on yhteistyötä. Eli ponet.fi löytyy verkkokauppa. Niillä on kivijalkakauppa myös Pieksämäellä. Mutta verkkokaupasta nimenomaan saa sieltä otettuna ja koodilla tupekeijo saa puhelimesta -10 euroa ja muista tavaroista, laitteista ynnä muusta saa 10% koodia tupekeijo ja voi tehdä niin, että verkkokaupasta tilaa ja käy myymälästäkin hakemaan. Semmoinen on Keken katselijoille, kun on yhteistyötä, niin samalla tukee sinne Keken kanavaa, niin ei mitään, minä kiitän ja kattelen rakasta vaimoani, kun se on onnellisen näköinen tässä. Ja nyt ei pistä niin pahasti silmää tää laite. Niin vielä tärkein juttu tähän loppuun. Muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Moikka moi!